No niin, moikka ihmiset. Se on Mikke Vloga taas täällä uuden vlogin parissa. Kuten mä eilen lupasin, niin että niitä alkaa tulee nyt taas vähän enemmän. Että tänään mä haluaisin vaan kertoa, että tänään on ihan paskasää. Mulla on uusi tukka. Hei, ja sit mä ajattelin tehdä tollasia FIFA 13 ja 14 videoita. Pelivideoita siis. Ja ei kai siihen sit mitään enempää, mut Ani piti vielä lisätä, että menkää kaikki katsomaan Suomen parasta vlogaajaa Ed Speaksia. Menkää katsomaan. Ihan oikeesti, Ed Speaks on paras. Menkää katsomaan, sillä on niin positiivisia vlogeja, että sä aloitat ihan varmasti itse vlogamaan, kun sä katsot sen videoit. Mut nähdään ensi videossa, se on moi.